Kokemuksen tuomaa ylivoimaa. Yamahat mustasta pörssistä. Siellä on tietoa. Lulu? Lulu? Oui, c'est moi. Lulu. Cacharellin uusi tuoksu. Yhä useampi pientalorakentaja valitsee vesikeskuslämmityksen ja öljyn. Miksi näin? Joo, me ollaan paljon poissa kotoa mun miehen kanssa ja mä joudun asumaan oikeastaan suurimman osa elämästäni hotelleissa. Että sit kun mä tuun kotiin, niin mä nautin mukavasta olosta ja lasken itselleni lämpimän kylvyn ja hyppään siihen ja nautin elämästä. Öljylämmityksessä tämän päivän huipputeknologia palvelee elämisen tasoa. Minusta lämpö on erittäin miellyttävä. Sitten se on niin kuiva, joka on hyvä viherkasveille ja ihokin tykkää, että iho pysyy hyvässä kunnossa. Valitse sinäkin oikein. Ei tarvitse kuin painaa nappia, niin siinä se on. Crème, bonjour. Nissan Sunny. Vuoden japanilainen. Osta nyt uusi Nissan Sunny. Saat 400 markalla toisen rengaskerran vanteineen. Tai Nissan autostereot. Nissan Sunny, kun vaadit enemmän. Minä arvostan varmoja ja hygienisiä tuotteita. Sellaisia ovat Serla Nainen siteet. Normaali side, pikkuside ja luotettava yöside. Me suomalaiset ajamme vielä puhtaassa luonnossa. Mutta sujuuko meno puhtaasti huomennakin, se riippuu meistä kaikista. Siksi meillä Finnoililla on tee-itsehallit turvalliseen autonhoitoon, puhtaat bensiinit ja paljon muuta. Kaikki Finnoilin tapoja ajaa puhdasta asiaa. Sujuvuutta suomalaiseen menoon. Finnoil. Rexona Crème Douche. Uusi nestemäinen suihkusaippua. Mieto. Pehmeä. Rexona Crème Douche. Mieto suihkusaippua. Rexona Crème Douche. Oi ei. Mut me laihdutetaan. Nämä on tosi keveitä nämä krakkerit ja raejuusto. Niin. Hetki vain. Näitä voi tehdä lisää hyvällä omatunnolla. Paljon raejuustossa on rasvaa vain 2%. Säästöpankin taskupankki ja maksat kätevästi.